Newcastle Colts you think? Onko Ville siellä Saksassa? Mites niillä on? En tiedä, tällä iltapäivällä. Mutta ei se saa 10 pulloa. Ei se ole se on tietysti luotettavaa. Se on varmaan, mutta ihan menevää. Niin ja muut on parempi. Eikö siellä ole ihan vastustus? Thank you.
pidät vaatteen päästä ohi. En mäkästä poppaa. Nyt sit vedä!